Moi! Mä oon Hannele Laaksolahti, yksi Digirauha-yhdistyksen perustajista. Kun mun esikoinen oli aloittamassa koulutaivaltaan, niin mä hämmästyin, kuinka vähän keskustelua käytiin siitä, millaiseen digitaaliseen maailmaan me samalla lapsemme päästetään. Puhuttiin ihan muista asioista, vaikka tämä on nähdäkseni yksi tärkeimmistä lasten ja nuorten elämään vaikuttavista asioista nykyään. Digirauha-dialogi on menetelmä, jonka avulla voidaan käydä rakentavaa keskustelua älylaitteiden vaikutuksista. Dialogeissa me voidaan kysyä yhdessä muun muassa, miksi lasten ja nuorten suojeleminen digimaailmalta on tässä ajassa tärkeää. Millaisia kokemuksia meillä on älypuhelimien käytöstä, haitoista ja hyödyistä. Tavoitteena ei ole yksimielisyys eikä päätösten tekeminen. Tavoitteena on ymmärtää syvemmin erilaisia kokemuksia ja löytää yhdessä ratkaisuja digirauhan edistämiseen perheissä, kouluissa, erilaisissa yhteisöissä ja laajemmin yhteiskunnassa. Moi, mä oon Iiris Koivukangas Pohjoismaista yhtenäiskoulusta 9-luokalta. Älylaitteet näkyy mun arjessa esimerkiksi koulussa ja vapaa-ajalla niin, että mä käytän vapaa-ajalla yleensä somea ja sitten läppärillä koulussa teen koulutehtäviä. Mä käytän somea päivittäin keskimäärin noin 4-5 tuntia. Mun kaverit käyttää somea ehkä noin saman verran kuin minä, eli noin 5 tai sitten jopa 6 tuntia. Hyviä puolia mä näen älylaitteissa ehkä sen, että mä saan sieltä semmoista tietoa, mitä mä en välttämättä saisi mistään muualta. Eli saan vaikka tietää, mitä maailmalla tapahtuu, jos mä en katso jotain uutisia. Huonoa siinä mä näen sen verran, mitä se vie mun aikaa. Eli jos mä oon päivässä tosi paljon puhelimella, niin se on aika paha. No, huonoja sisältöjä somessa on esimerkiksi vaikka kaikki tappeluvideot sun muut. Ja sitten niihin semmoinen huono vaikutus on just se, että se rappeuttaa aivoja ja vie tosi paljon esimerkiksi keskittymiskykyä. Mun arjessa ehkä liiallinen puhelimen käyttö näkyy silleen, että se vie multa aikaa semmoisiin asioihin, mitä mun pitäisi olla tekemässä. Mä haluaisin ehkä keskittyä enemmän vaikka mun harrastuksiin ja sitten olla enemmän mun kavereiden kanssa. Mä oon Silja Kosola, Länsi-Uudenmaan hyvinvointialueen tutkimusjohtaja ja nuorisolääketieteen dosentti. Mä oon toiminut 10 vuotta koulu- ja opiskeluterveydenhuollon lääkärinä ja tehnyt myös tutkimusta nuorten somen käytöstä. Älylaitteiden ja netin haitat lapsilla ja nuorilla liittyy kulutettuun sisältöön, yhteyksiin vaarallisten henkilöiden kanssa, huonoon käytökseen ja kiusaamiseen ja menetettyyn aikaan. Nämä tutkitut haitat on todella monenlaisia. Uniongelmia, keskittymiskyvyn ja itsetunnon heikkenemistä, ärtyneisyyttä, yksinäisyyttä, lisääntyneitä mielenterveysoireita ja syömishäiriöitä, jopa arvomaailman muutoksia. Näitä haittoja on tosi vaikea kenenkään torjua yksin, koska ne alustat on suunniteltu koukuttamaan. Digirauhalla on merkitystä koko yhteiskunnalle ja sen asian pitäisi kiinnostaa meitä kaikkia ja velvoittaa meitä kaikkia myös toimimaan. Päättäjiä, lasten ja nuorten parissa toimivia ammattilaisia ja myös vanhempia. Onko meillä vastaus valmiina, kun nuoret tulee muutaman vuoden päästä kysymään, miksi me annettiin heidän nuoruuden kulua ruutuun uponneena? Kristo Lehtonen, Sitran kansainvälisen toiminnan johtaja. Isossa kuvassa kyse on siitä, että meillä on käsissämme suuri yhteiskunnallinen ongelma. Lapsista ja nuorista on tullut dopamiiniaddikteja. Tytöillä kyse on erityisesti somen liikakäytöstä. Pojilla ongelma liittyy erityisesti peleihin. Ongelma kumpuaa digijättien ahneudesta. Data on aikamme arvokkain raaka-aine. Nuorista kerätään dataa alustoilla. Siksi heitä halutaan koukuttaa. Tätä dataa käytetään profilointiin ja mainosten myymiseen. Vanha sanonta kuuluukin, että ilmaisessa palvelussa emme ole asiakkaita, me olemme se tuote. Dataa voidaan käyttää myös manipulointiin ja jopa demokratian horjuttamiseen. Romaniassa peruutettiin hiljattain presidentin vaalit, koska Venäjän epäiltiin manipuloineen äänestäjiä TikTokissa. Moni nuori saa tänä päivänä uutisensa pääasiassa TikTokista. Suomessa olemme olleet liian lepsuja ja sinisilmäisiä älylaitteiden käytön suhteen. Meidän on oltava läsnä lastemme digiarjessa. Oppilaiden omat laitteet eivät kuulu kouluun.
Eivät luokkahuoneeseen, eivät välitunnille. Tärkein asia on, että meidän vanhempien on asetettava ruutuajat lapsillemme ja itsellemme. Lastemme ongelmat lähtevät siis meistä aikuisista, ja niin lähtee myös muutos parempaan. Valistusfilosofi Rousseau totesi aikanaan, että kyllä ne lapset kasvattaisi, jos joku ensin kasvattaisi ne vanhemmat.